No niin, eli tästä se lähtis taas. Jälleen kerran hullutus, mopo-hullutus. 26 vauhtipäivät. Menkijärven lentokentällä. Ja tässä sain Rikos S:n kuljetettua onnistuneesti ehjänä. Ei satanut vettä onneksi matkalla. Sitten tekkiin leirin tänne. Täällä on nahkapuku tuulettumassa ja sitten kisaa kello. Ja mopohan ei suinkaan ole valmis, että työstäminen jatkuu täällä. Elikkä nyt mulla on tuolla reikäputkassa, eli puuttuu se pakokaasun lämpöanturi, koska se hajosi taas. Ja nyt mä yritän tässä tehdä vielä uuden anturi. Mutta muuta isompia puutteita ei pitäisi olla. No sitten tietenkin perinteinen ruuvien tarkistus, ettei oo mikään löysällä ja vähän taas viljelee kierreliimaa sinne. Se on hyväksi todettu juttu myös. Tässä on PV piikkisellä pytyllä. 76 vuoden RM125 sylinteri. Joo. Se on niinku tavallaan PV-vakiomoottorin näköinen, mutta jotenkin tää sylinteri on niinku paisunut. Ja täällä on sitten vanha kunnon pettymys Dyno. Tähänhän mä oon monta kertaa mitannut sellaisen referenssituloksen aina joka kesä. Mutta nyt minun arvion mukaan tähän pettymyspenkkiin niin minulla pitäisi olla 14,5. Hyvällä turilla voi olla jopa 15. Tässä on sitten vanha vihollinen Pidalutin tehdassylinteri. Nyt minä päihitän tämän nyt aivan heittämällä. Mä tossa just kuulin, että siinä oli vain 12 heppaa, mutta se nyt ei ilmeisesti ole säädös. Siellä on tekninen tunturipukki. Tunturi Supersport, mutta pukkimoottori. Kiinnostaa äkkiä. Se oli jo nopea. Niin, eli nyt tää alkaa
pakokaasun lämpöanturin valmistaminen kenttäolosuhteessa. Elikkä mulla on tässä tää anturi ja se juotos suli tosta päästä. Semmonen hopeajuoto, niin se sullaa vissiin jossain jo 650 ja se on justiinsa se pakokaasu on justiin sen lämpöstä, niin eihän se kestä. Mutta se muuten toimi, että se tämä pakokaasumassa vaikutti niinku toimivaa siellä, että se ei ollut murentunut. Ja sitten mä tein uuden tämmösen tapin, joka on vähän pitempi. Sitten siinä on isompi tämä juuri, niin mä laitan tähän sitten silikonia, koska se myös tää kuori ratkesi tästä niinkö tärinästä. Niin jos mä laitan enemmän sitä massaa ja sitten silikonia, niin pitäisi olla parempi. Ja nyt sitten kun se juotos ei kerran kestä, niin mulla on tässä tämmönen akkuhitsauslaite. Tätä on pistehitsi. Elikkä sillä pistehitsataan nuo johot yhteen. Mä kokeilin tätä jo kotona ja se toimi. Tai sitä en tiedä, että toimiko se anturi, mutta se hitsaus onnistui. Mutta se ei ollut tämä, kun mulla ei ollut just tätä johtoa kotona. Sitten mä myös pyöritän yhteen nämä. Tämä olisi pitänyt aikaisemmin hoksata. No niin, sellainen mestariteos tuli siitä. Nyt vähän sytkärillä kuivattelee sitä ja antaa yö yli kuivua. Ja sitten mä kaivan essiin sen käreen tuolta. Se tuskin haittaa sitä lukemaan, vaikka siinä onkin massaa, kunhan se on kuivaa. Kunhan se massa ei joha sähköä, niin en usko, että se haittaa sitä. No niin, eli tästä alkaa mauhemit taas. Kello on nyt 10 aamulla. Nukkui semmoisen 5 tuntia. Oli niin paljon kaksitahtikeskusteluja yöllä. Jaeltiin siinä ideoita 20 heppaa, mutta kellään ei oikein ollut mitään. Ainakaan mitään ratkaisevaa. Ja nyt tässä on jo hieman valmistellut. Kuten näkyy, niin on foliot tankin päällä, koska se alkoi saman tien kuumenee. Kun aurinko nousi, niin se siinä pari tuntia ehti olla, tai ehkä vaan tunni. Ja sitten jo poltti tää pelti tuolla alla. Ja sitten tää pakolämpöanturi on nyt tuolla ja mä sitä pikkusen käyttelin eilen illalla, että se vähän lämpeni. Toivotaan, että se nyt ei saman tien murene ne saveet siellä. Pitäisi toimia. Ja nyt sitten katsotaan täältä salainen ase, että onko nyt hiilentyneet bensat. Elikkä mulla on tässä tää viritetty kylmälakku. Ja ne on ollut nyt niinku... No mä oon ollut jo 24 tuntia täällä. Ja 4,5 astetta. Elikkä todella hyvä. Mutta no suolavesipussit ne on jo... Ei joko pikkusen hilettävää. Sitten tää vesipullo. Tää on vielä suurimmaksi osaksi jäässä. Elikkä moottorin juomat on nyt hyvinkin niinku nautintokelpoisia. No niin, sitten lähdetään testaamaan. Nyt mä ajan tuon tankin tyhjäksi, koska täällä on nyt lämmenneet polttoaineet. Ja nyt on siis bensaa. Mä nyt kokeilen eka bensalla ja katon tuota pakolämpöä, että mitä se näyttää. Laitetaan lokkeri tästä käyntiin.
kyllähän tuo naukasi. Veto on kyllä hyvä, mutta valitettavasti edelleen on se sama ongelma, mikä oli viime vuonna, että kun vaihtaa vaihetta, niin se herkästi tekee sen pouaamisen. Mutta se nyt on melkein odotettava, koska mä en tehnyt kunnon ajotestiä. Mutta nyt ei tarvi sotkia käsiä pensaa, vaan nyt otetaan vaan läppäri esiin. Ja nyt mä laitan niinku alle puolikaasulle sitä ruiskutusta enemmän. Ja sitten siihen kiihdytyspumppuun isompi ruiskaus, niin jossa sillä. Ja EGT toimi. Kierrokset ei toiminut, mutta siinä on vissiin johto väärinpäin. Sitten nopeusmittari tuli siihen puhelimen lokkiin nopeus. Meni muuten 133, mutta en taas tiedä, että onko oikein tuo ympärysmitta tuossa. Mutta suunnilleen sitä luokkaa sen pitikin mennä noilla väleillä. Mutta tää nopeusmittari se ei niinku oikein päivittynyt, että ekana oli 60 ja sitten yhtäkkiä pomppasi 80, mutta se ehkä johtuu siitä, että siinä oli se logi päällä. Niin se hiastaa sitä sitten. No niin, nyt säätelin tuossa. Pistin pienelle kaasulle enemmän ruiskutusta sinne kierrokselle. Siellä ei ollut nyt yhtään. Ja sitten lisäsin jonkun 50% sitä kiihdytyspumppupulssia. Eikä, meni jummi. Jaha. Nytkö se sitten petti? Ei vissiin mäntä leikannut, mutta joku muu hajoaa. Männän päällä joku. Imosikohan jonkun ruuvi. Oi hemmetti. Ikävä aikaisessa vaiheessa. Mä arvaan mikä sillä on läppärungosta, varmaan läpään kiinnitysruuvit vuonna. Mutta mä laittoin ne lukitteella, ei voi olla. No sitten toinen on männän tapin neulalääkäri. Tai ei, männän rengas. Se varmasti on. No niin, ja siitä vaan sitten purkamaan. Katsotaan tuhot. Mutta tässä on hyviäkin puolia, että kello ei ole vielä edes 12. Periaatteessa 1:30 asti aikaa. Joo, eli näyttää siltä, että makuutus tuhoaa. Tulpassa on noita männän tommosia hippusia. Tämmöstäpä ei oo ennenkään. No niin, katsotaan. Jos on ruuvi, niin mä hyppään kalliolta. Ei.
Mäntä on ihan rikki. Se on vaan sulanut se mäntä. Männän palanen. Piece of piston. Voi parkaa. On päässyt kärsimyksistä. Uskomaton tuho. Ei. Tää ei oo männän pala. Tää on sylinterin pala. Miksi? Minun valurautani, ompelukoneen valurauta. Eikö se kestä? Vai onko se mäntä tuo vienyt mennessään sitten? Alalaakeri on ihan hyvä. Nyt on kyllä tosi vaikea sanoa, että onko se ensin nakuttanut, leikannut kiinni. Sitten on niinku mennyt murskaksi kaikki. Vai onko ensin vaan mekaanisesti hajonnut, sitten on mennyt niin paljon väliin paloja, että se on leikannut kiinni. Minusta se pakokaasun lämpö ei ollut kovin ylhäällä. Joo, varsin ikävä tapahtuma. Minulla olisi autossa uusi mäntä, mutta eipä sitä kannata laittaa tonne. Se ei saa yhtään tukea tosta, niin se kyllä hajoaa varmasti heti. Nyt kun olisi valurauta liimaa, mä en usko, että se Piltemon pikaliima, vaikka se muuten onkin niin hyvä, niin ei se varmaan tossa kestäisi. No niin, tässä ei voi nyt muuta sanoa, että nyt kävi näin. Tuli tässä mieleen, että teoriassa voisi yrittää juottaa, jos kaivaisi ne loput palaat tuolta ja mulla olisi sitä hopia juotetta. Ja sitten hoonaisi. Mutta tää meni niin moneen muruuseen, että tuskinpa sitä saa. Sitten se vaan pärähtää uudestaan kuitenkin. Elikkäs ajot oli tässä nyt. Mutta kuvataan nyt noita muita mopoja. Tässä ei oikeastaan aikaisemmin olekaan koskaan päässyt kunnolla katsomaan noita, miten muilla kulkee mopot. Tässä on sitten mielestäni tämän vuoden erikoisuus, eli niin sanottu reunahana PV, eli siinä on lohkon reunassa tämä läppäventtiili. Ja sitten tässä on erityisen hauska, että tämä sylinteri on niinku halvin mahdollinen kiinalainen valurauta tarvikepytty, minkä saa PVC 50-kuutioinen. Ja sitten se on niin hyvin viilattu, että tässä on niinku pikkusen yli 14
Ja sitä verrattiin sellaisen Pidalot-laitteeseen, niin se oli niinku käytännössä yhtä tehokas. Onhan tässä toki tätä jäähytystä huomattavasti parannettu. Iso tällainen profiilikansi. Ja sitten tällä pakopuolella on tämmönen ite valettu niinku koko tää sylinterin kylki on pultattu tollanen jäähytyssiili siihenkin. Joo, leikkasi. Siitä on nyt mä otin pois sen lähtöpaukun. Okei. Se ei enää tärnittele. Mutta ei muuta kuin siinä pystyy vaihtaa kyllä. Se on aika hyvin vihanen luonto. Hyvin vihanen vehje, että se yllättää. Oliko tässä siis 16 heppaa mitattu? 16 heppaa joo, mutta siinä luistaa kytkin tosi paljon. Joo. Kyllä se 30 lähemmäs on oikeeta. Eli tässä olisi tämä PV, missä on tää 125 RM pytty. Ja penkkiin lähti kuulemma vaan 16. Eli reilusti alle 20 jäi, mutta siinä luistaa kytki. Ja kyllä tuo huomasi, että on siinä reilusti yli 16 oikeasti. Tai jos ei luistaisi, niin ois. Mutta tärisee aivan säkeenöi kädet niin jo pikkuajamisesta. Aivan uskomattoman pelottava laite kyllä. Ja sitten on tämä luisti ohjattu 85 KTM-pytyllä, siinä on pakoaukosäädi. Sitten on kuuluisan 2-tähti-insinööri Overmarsi suunnittelema putki jostain netisyövereistä kopioitu. Kuulemma justiin tuohon pyttyyn niin mietitty.
On tehokas, joo. Ja tässäkö oli 20 heppoa? Joo, 19,5 takarenkaalta. Mitä se kone on se? Vähän yli 20. Eli tollasen vaatii, että saa niinku oikeesti se 20 takarenkalta. Siinä osaa 50 kuutiosta sylinteristä vähän päätä raapia, että sen saa. Joo, jos meinaa 20 ottaa. Et mitä tosta oli? No niin, eli nyt ollaan taas tallilla. On oltu jo jonkun aikaa nuolemassa haavoja. Eli nyt olisi jo 7. elokuuta. Ja minä olen tässä tehnyt tuota dynokoppia. Ei viittinyt jättää sitä keskeeräiseksi. Mutta nyt olisi täällä pahin kaos siivottu. Eli tähän päättyi tämän vuoden vaahtipäivät. Erittäin valitettava tapahtuma. Sylinterin tuhoutuminen. Ja mäntä meni kyllä siihen kuntoon, että tämä ei enää edes pysty kertomaan mitään mielipidettä. Niihin aikaisempiin mäntiin on tullut vain pieniä naarmuja, niin ne on pystynyt vielä kertomaan jotakin, mutta tämmöistä näin huonosti ei ole kyllä ennen käynyt. Ja sitten mistä tämä on mahdollisesti johtunut, niin se on kyllä erittäin hyvä kysymys, koska tässä on nyt 2 mahdollista vaihtoehtoa. Toinen on se, että se kävi laihalla ja se vaan leikkasi kiinni, koska tää mäntä näyttää ihan siltä. Ja sitten kun tässä männässä on tämmönen harmaa reunus, niin se vähän viittaa siihen nakutukseen. Ja sitten kun se on leikannut kiinni, niin se on jotenkin sitten, se on ehkä saattanut vääntyä, niin kuin tehdä semmoisen vääntöliikkeen tällä sisällä. Ja se on sitten katkaissut tämä helma. Mutta se on myös ihan mahdollista, että tämä helma on katkennut ensin ja sitten tästä männästä on irronnut muruusia. Sitten ne muruuset on mennyt tänne päällä ja jäänyt tietenkin tonne väliin ja sitten se on alkanut kahnaamaan tää mäntä ja jos se vähänkään alkaa kahnaamaan, niin se sitten saman tien pahenee ja leikkaa pahasti kiinni. Ja mä itse luulen, että se on se mitä tässä on käynyt, että tää on katkennut ensin. Koska täällä on selvästi hakannut täällä männän päällä. Tässä on isoja koloja. Että se on jonkin aikaa kerennyt hakata siellä, niin jos se olisi ensin leikannut kiinni ja sitten murtanut tuon, niin ei se olisi ehtinyt hakata niitä muruja täällä. Ja sitten toinen viite siihen on se, että tää on aika ohut täältä. Tässä on periaatteessa vain 2 tämmöistä nurkkaa, mistä se on ollut kiinni. Ja sitten mä olin jo aikaisemmin huomannut, että se oli niinku aika paljon kulunut tästä, se helman kappale. Ja se on suunnitteluvirhe tässä, kun tää mäntä tulee niinku tosi alas. Niin tää mäntä tulee niinku, se tulee näin alas. Ja mä oon tätä epäillyt jo pitempään, että mitenköhän tää mäntä mahtaa kestää, kun se saa niin vähän tukia tosta. Mutta siinä kävikin toisinpäin, että se sylinteri ei kestä. Mutta se on tässä, niinku, aina kun se vaihtaa suuntaan, niin se käy lyömässä niinku, tuohon helmaan. Vaikka siinä ei ole paljon välystä, niin kun se pyörii 16 000, niin kyllä se varmaan ihan hyvin kilkuttaa siellä. Ja sen näki, että se oli niinku kiillottunut se helmanpala tuosta. Ja nyt kävi niin pöljästi, että mä hukkasin se helmanpala sinne Mänkijärven metikköön. No se on siellä sitten arkeologille löydettävänä joskus. Elikkä semmonen kiva juttu oli siellä. Tuota ei varmaankaan olisi voinut mitenkään estää. Se on vaan ollut aikapommina siellä ja nyt se sitten meni. Voi kyllä sanoa, että harmittaa, kun kyllähän siinä tehoa oli. Siinä kun se yhden kerran
kiihytin niinku 6 loppuun asti, niin kyllä se mun mielestä meni paljon nopeammin sinne huippuihin mitä 2 vuotta sitten. Siinä oli ne samat välit ja se silloin kulki se 128. Seuraavaksi mä olisin laittanut pitemmät välit ja sitten oltaisiin saatu kyllä uusi nopeusennätys. Mutta ei, sitä ei voi, koska ei ole vielä tarpeeksi tehty kärsimystyöt, 2-tahtityöt. Eli seuraavaan sylinterin pitää korjata sitten tuo. Joo, ja nyt mulla on sitten tämä dynokoppi aika lähelle valmis. Eli tämä on nyt minun 2-tahti hoitokammio. Täällä ei tietenkään ole vielä mitään kunnon valoja. Kyllä muuten loppu kaiku heti. Tota on niinku täysin suljettu muuten, mutta täällä on tietenkin reikä, mistä saa sen pakokaasuimuri. Ja sitten tästä tulee raatista ilmaa. Mä laitan vielä puhaltimen tonne katolle. Ja sitten siinä kun mä tohinossa alkoin tekemään tätä, niin jossain kohti mä älysin, että mullahan ei sitten mahu auto tänne talliin. No sitten mä sahasin halkittamaan takaseinän. Tässä on nyt tämmönen irrotettava ovi. Tästä saa muutenkin sen pyörän tuohon sisään. Ja sitten tuo etuove voi irrottaa. Ja sitten tää katto on tehty 2 tällaisesta pitkittäispalasta. Niin sitten tämän palan voi siirtää tonne päälle. Niin sitten saa siirrettyä tämä sivuseinän tonne. Niin saa sitten autonkin tänne talliin vielä. Ja yksi tärkeä lisäys vielä puuttuu, eli häkämittari pitää laittaa tuohon seinään kiinni. Muuten ei kyllä uskalla alkaa tässä huuottamaan. Se häkähomman kanssa ei kyllä kannata paljon leikkiä. Ja tässähän on myös nyt muitakin mahdollisuuksia, että mähän voisin niinku tehdä sellaisen täysin etäohjattavan tehonmittaussysteemi, että mä itse istun tuossa nojatuolilla ja sen läppärin kanssa sitten vaajerilla kaasu ja vaihteet. Sitten tietenkin joku ikkuna tuohon. Ja sitten voisi periaatteessa tehdä sen, että tuolla olisi niinku sääjelty ilmasto, että laittaa jonkun ilmastontikoneen, mikä työntää vaan niinku kuivaa tietyn lämpöistä ilmaa tonne. No se menisi kyllä jo liioitteluksi. Mutta en tiedä mihinkä asti tässä projektissa pitää oikein mennä. Joo, eli seuraavaksi jatkuu hommat sitten Mannerheimin kunnostamisella. Eli mä teen tuohon uuden helma, koska tässähän on vähän samaa keissi. Parempi tehdä siihen nyt kunnollinen helma. Ja sitten tätä pitää hitusen viilata. Ja sitten tässä lähestyy se luotettavuustestiajo. Yritetään saada tämä nyt sinne. Ja sitten minulla on täällä tämä rivinrude. Tätä on kyselty paljon. Eli siihen pitää vieläkin laittaa se kannen tiiviste. Mutta sen jälkeen siitä pitäisi pystyä mittaamaan ne tehot. Ja tehdään se vielä tämän vuoden puolella. Eli tässä olisi tämänkertainen jakso Mopomaniaa. Jonkin aikaa oli mieli maassa tuon takia, mutta kyllä tästä lähdetään taas entistä rajumpaan nousuun. Kiitoksia taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.